Otetaan sormet limittäin ja väännetään niskan taakse. Vedetään niska iho kallon pohjaa vasten ja pidetään koko liikesarja ajan se veto sillä päällä. Samoin pidetään lantiopohjalukko ja alavatsalukko aktiivisena, tuetaan niillä keskivartalo. Hengitetään sisään, nenän kautta, suun kautta ulos, 3 kertaa katsotaan ylöspäin. 2, 3. Lähdetään hitaasti tuomaan leuka rintaan. Tässä hengitetään suun kautta sisään ja sitten katsotaan oikealle ja samalla kun palautetaan sitten sieltä ylävartaloa, niin hengitetään ulos. Eli hengitetään suun kautta sisään, käännetään oikealle ja takaisin tulossa ulos hengitys. Hengitään sisään, katsotaan vasemmalle ja ulos hengityksellä takaisin. Sisään, oikealle ja takaisin. Sisään, vasemmalle, sisään, oikealle, sisään ja vasemmalle. Lähdetään laskemaan puolittaiseen kyykkyyn, aukaistaan rintakehä eteen ja saa suun kautta sisähengitys ja käännetään tuonne oikealle. Ja palautetaan keskelle uloshengityksen kanssa. Hengitään sisään, vasemmalle, sisään, oikealle, sisään, vasen, sisään, oikea, sisään ja vasen. Sitä hartioita rennoksi. Edelleen alavatsalukko, lantionpohjalukko aktiivisena. Lasketaan syvää kyykkyä, leuka tulee rintaan, kyynärpäät tähän keskelle. Hengitään suun kautta sisään, suun kautta ulos 3 kertaa. 1. Niska rentona 2. 3. Nenän kautta sisään, suun kautta ulos 3. 1. 2. Anna ulos hengityksellä, rentous lisääntyy 3. Ja sieltä lähdetään hitaasti nostamaan ensin takapuoli ylös, pää jää vielä alas, niska rentona. Ja sieltä hiljalleen nostetaan nikama kerrallaan selkä suoraksi. Käännetään katse vielä ylös, hengitetään nenän kautta sisään, suun kautta ulos. Nautiskellaan ja vapautetaan sieltä kädet. Käydään taas muutaman minuutin kävelyllä tai kunnes olo tasaa.